Okei tyypit, taisi nyt mun ensimmäinen UMK-päiväkirja, Otto 1. Tämmönen asia on nyt tapahtunut mun elämässä. Siis ihan crazy. Mitä? Se hetki, kun mä sain kuulla, että mä oon päässyt UMK:hon. Tervetuloa mukaan UMK:hon. Niin mulla jotenkin niinku vilisi silmistä, että se mun koko ura ja se niinku kaikki, tiedätkö, kun mä olin studiolla yömyöhään paiskinut duunia, niin se kaikki kiteytyi myös tietyllä tavalla siihen hetkeen. Mä olin silleen, että okei Nea, sä oot tehnyt niin paljon duunia, Mimmi, sä oot ansainnut tän. Vitsi, tästä tulee niin hieno matka. Siis oikeesti, mulla on mahis päästä edustaa Suomea Euroviisuihin. Ja mä haluan voittaa ne. Ihan crazy, ihan crazy. Mä oon niin haipeis. Tehdään näitä versioita. Onko näin? Mitä näkyy tuo? Ainakin tila. Ihanaa dynaamista soittoa, Petri. Pistä se piano soimaan, Petri. Tosi herkästi soittaa. Nyt on tyhjä olo. Aikamoinen viikko takana. 4 päivää tehtiin Nightmaresin viimeistä versioa valmiiksi. Just lähdin studiolta, tulin tänne Ylelle musavideotreeneihin. Ja kundit jäi studiolle vähän bounceilemaan raitoja ja lähetetään ne sitten miksaajalle. Siis todella tyhjä olo. 1,5 vuotta tämän biisin matkani kiteytyi meidän työn osalta studiolla siihen. Sanotaan näin, että siellä studiolla on nyt viime päivät nörtteilty oikein huolella, että kaikki on kunnossa ja just mietittiin, että nyt kun se biisi tulee valmiiksi, niin se on tuolla niin kuin koko maailman kuultavissa niin kauan kuin me täällä eletään. Niin toi voi myös olla osittain mun isoin biisi mun koko uralla. Musiikin teko on ihan parasta maailmassa. Miten Nightmares syntyi? Päätettiin, että tehdään niin iso biisi kuin meistä ikin lähtee tiiminä. Joo, ja se oli silleen hauska se ennakkoasetelma, että mehän ei oltu niinku ikinä tehty yhdessä. Ei. Me oltiin Nean kanssa tunnettu, me oltiin törmätty studiolla niinku vuosia, mutta ei ollut ikinä oltu niinku samassa huoneessa tekemässä biisiä. Ei. Ja sama juttu, Petrin kanssa oltiin puhuttu kauan, että pitäisi tehdä. Joo, kyllä. Siitä hetkestä eteenpäin, kun tullaan kaikki siihen samaan ja ollaan kätelty ja nyt sitten pitäisi ruveta tekemään, niin saman tien niin kun tuntui siltä, että joka jantteri meni siihen semmoiseen niin tekomoodiin tai niin virittyi ihan selkeästi. Kyllä. Et jos voi sanoa, että ilmapiiri sähköstyi, niin kyllä se silloin niin kun sen huomasi sillä hetkellä. Nightmares on sävelletty pianolla. Sitten kumminkin oltiin niinku päätetty, että me ei niinku jäädä tähän ballaadimaailmaan, että nyt pitää niinku päräyttää jotain valtavaa Euroviisuihin. Mä muistan, että mä olin Lontoossa biisileirimatkalla. Kundit lähetti mulle sitten tämmöisen ensimmäisen niin kuin raakaversion tästä tuotannosta. Ja mä olin niin kuin ihan shokissa, että mitä mä just kuulin, että tää on ihan mieletön. Siellä on sellaisia jänniä matalia hörähdyksiä, mistä me käytetään nimittäin mörön hörähdyksiä. Niin ne on yleensä sellaisessa kohtaa tekstiä tai semmoisessa taitteessa, jossa voisi hyvin kuvitella jonkun vanhan muiston nousevan pintaan tai muuta. Tai sitten ne on tavallaan mörön semmoisia, okei mä luovutan tyyppisiä äänähdyksiä. Jälleen kerran niin liittyen siihen, että miten teksti kuljettaa. Siinä vaiheessa, kun me oltiin funtsittu sitä, että mutta nyt tämän pitää muuttua tämän biisin. Ja me oltiin Ilkan pajalla ja sitten Ilkalla oli siellä yksi Oberheimin synä ja oltiin kyhätty sinne jonkunnäköinen. Tästä kohtaa voitaisiin leikkiä, että lähtisi biitti. Ei sitä kukaan usko, mutta se baseline, joka siihen lyötiin alusta pitäen, niin se on ollut muuttumattomana oikeastaan niin kuin koko ajan. Se on ykkösellä sisään ja kiitos. Mulle niin kuin Nightmares on se, mikä tekee siitä niin spessun, niin on se, että kun siinä on niin raan aito teksti, joka on henkilökohtainen, mutta sitten se on viety tommoseksi niin kuin aivan eeppiseksi bangeri dance-meininiksi. Se on vaan niin voimakas. Tää on yksi niin kuin tärkein biisi siinä mielessä, että mä oon niin kuin löytänyt taas itteni ja uskon itseeni. Sanois mä jotain? Kohti UMK:ta Hermione Otto 2. Mitä just sä toisit Euroviisuihin? Mä toisin Euroviisuihin sellaista skandinaavista naisenergiaa, voimakasta naisenergiaa ja myös suomalaista ihan semmoista periksi antamattomuutta ja
suomalaista sisua ja mä haluan olla viemässä suomalaista musiikintekijyyttä kansainvälisille vesille. Sulla on ollut pienestä asti sellainen tosi vahva minä itse asenne, niin miten se on näkynyt sul elämässä ja myös artistimatkassa? Joo, mun äiti on kertonut mulle, että mä oon ollut pikkutytöstä asti sellainen, että kun mulla on kerran näytetty joku asia, niin mä oon ollut heti silleen, että anna mä teen itse. Ja se on jotenkin tosi luonnollisesti siirtynyt tähän mun artistiuraan. Mä siis kirjoitan itse mun biisit, mä sävellän ne, mä teen melodiat ja nyt viime vuonna mä aloin myös tuottamaan mun biisejä itse. Teen itse mun videot, mä oon tehnyt visut, aika kokonaisvaltaisesti tehnyt kaiken. No niin, ajattelin näyttää teille vähän Nurmijärveä ja missä mä oon lapsuuteni varttunut. Täällä vähän syystä alkoissa auta mummia. Mummi on jo niin vanha, että ei enää pysty Pekka Nurmikoita sun muita, niin mä käyn aika paljon jeesailemaan häntä täällä. Ja lapsuusmuistot tulee mieleen. Tonne katolle aina potkittiin jalkapalloa. Ja tuolla vintillä hypittiin heinäpaalien päälle ja juostiin hiiriä karkuun. Nurmijärvi ei lähde likasta. Vaikka kuinka muutat Helsinkiin ja Los Angelesiin ja sun muualle, niin kyllä tää on vaan paras paikka. Mä päätin silloin, kun UMK alkoi, että mä haluan niin kuin nauttia joka hetkestä, muistaa nämä kaikki hetket, mutta esimerkiksi tämä viikko niin on ollut niin paljon kaikkia eri asioita, mitä mun on pitänyt pyörittää. Meillä on ollut musavideot, treenejä, biisi studiolla. Mä oon käynyt vähän maskissa ja silleen, että mä päätin, että esimerkiksi eilen lauantaina niin mä lähdin aamulla tonne luontoon, kävelin 2 tuntia siellä, että sain niin vähän palauduttua. Ja pääs onneksi taas siihen fiilikseen, että okei, päivä kerrallaan nyt nautit joka hetkestä, että ei mene ihan semmoiseen ylikuormitustilaan. Milloin sä tajusit, että vitsi, että mun pitää kyllä olla itse artisti? Mä muistan siinä biisintekijä siirtymävaiheessa artistiksi niin ihan semmoisen konkreettisen kokemuksen ja muiston, kun mä olin biisileirillä Ruotsissa ja mä sävelsin pianolla biisin, joka meni sitten toiselle artistille. Ja se oli just semmoinen biisi, joka kertoi mun sen hetkisestä elämäntilanteesta. Siinä oli niin kuin mun tarina. Sitten mä myöhemmin sillä biisileirillä kuulin, että tämä artisti oli niin kuin, vähän niin kuin mun selän takana sanonut, että hän on niin kuin kirjoittanut sen biisin. Ja se jotenkin tuntui tosi pahalta. Ja se oli semmoinen ihan niin kuin hetki mun uralla, että mä tajusin, että nyt ne ja niin kuin sun pitää itse laulaa sun biisit, sun pitää itse esittää ne omalla äänellä, sun omat tarinat. Ja mä muistan, että mä menin sen biisileirin aikana, kun tämä asia tapahtui, niin mä menin hotellihuoneeseen itkeen ja sitten siellä oli mun yksi biisintekijäkollega, joka on myös artisti. Ja hän kuunteli tämän mun tarinan ja sanoi, että hän näkee, että sä oot artisti ja sun pitää nyt alkaa tekemään omaa juttua. Tyypit. Mä näin mun musavideosta ensimmäisen tämmöisen vedoksen. Hetkinen! Okei, mä näytän teille. Siis... Kattokaa! Ei, en mä kestä! Damn! Oikeesti, mitä mä näin? Tää on ihan kansainvälistä bängeröintiä. Musavideo päivästä, kun kuvattiin. Mä en tiedä sanoinko mä tähän jo ennen, mutta mä tuun varmasti muistaa sen sitten kiikkustuolissa. Et se oli niin upea kokemus. Ja mulla tuli oikeesti semmonen niinku Star is Born -fiilis. Että mä pääsin vihdoin näyttää, että hei, meitsi pystyy tähän. Mä tulin just tuolta promokuvauksista ja somekuvauksista himaan. Ja mulla on ihan siis semmonen boss bitch -fiilis näissä. Ihan himmeit kuvia otti 4 kenttä. Niinku nightmares nyt ihan oikeesti. Ja sit mä huomasin, me oltiin somekuvauksissa ja sit kuvattiin toi Lyrikoiden takana video. Mä huomasin, että mä aloin niinku liikuttua ja sitten itse asiassa noi huomasin, että mulla alkoi tulee tänne kaulaan semmosia vähän punaisia täpliä, koska mä oikeesti niinku liikutuin siinä ja uppouduin siihen biisin tekoprosessiin ja niihin lyrikoihin, kun mä aloin niinku muistaa niitä asioita, kun mä biisin kirjoitin silloin aikanaan. Mä toivon, että tää biisi koskettaa myös niitä, jotka just silloin tarvii sitä biisiä, tarvii sitä voimaa
Siis kattokaa nyt näitä kuvia ihan oikeesti. Kattokaa tätä Fleda heilu. Saaks mun ääntä vähän kovemmalla? Tästä Joo. menee kaikki. Tänään alkaa live mix harjoittelu, eli korvamonitorit messiin ja aletaan harjoittelee Britney Spears mikkiä. Mähän en ole siis ikinä käyttänyt tuommoista headset-mikkiä. Nyt on enää, onko tässä niinku tasan 4 viikkoa, että biisi julkaistaan. Alkaa kutkuttaa. Ehkä mua niinku jännittää se, että kun mä oon tosi haavoittuvainen ton biisin kanssa, siis silleen, että se tarina on mulle niin henkilökohtainen mun omasta elämästä, niin sit sä niin kun julkaiset sen ja se on tuolla kaikkien kuunneltavissa, niin onhan se semmoista pelottavaa, mutta myös siistiä. Sä teet musaa englanniksi. Kyllä. Onko se semmoinen juttu, minkä sä oot tiennyt aina, että sä haluat tehdä? No se on just tullut sieltä pikkutytöstä asti, että mä oon niinku oikeastaan luukuttanut vaan englanninkielistä musiikkia aina. Et mä oon kuunnellut Britney Spearsia ja Whitney Houstonia, Celine Dionia, Kelly Clarksonia ja se on jotenkin juurtunut muhun. Et mä oon kaikki ne mun ihan vaikka laululliset kaikki maneerit tämmöiset oppinut sieltä Celine Dion, Whitney Houston materiaalista ja se tuntuu tosi luontevalta, että englannin kieli musiikissa on niin kytköksissä mun luovaan puoleen. Jos mä vaikka alan miettiä, että okei, mistä mä haluan kirjoittaa biisin, niin mä heti mietin sen englanniksi. Ja mä alan laulaa niin kuin melodioita englanniksi. Niin se on aina tuntunut, että ei ole mitään muuta vaihtoehtoakaan mulle, koska se on niin mun luovassa puolessa kiinni, se englannin kieli. Millaisen reaktion sä oot sit saanut siihen? Se on ollut hyvin vaihtelevaa, että mä omalta osaltani haluankin olla Suomessa sellainen artisti, joka tuo sitä esiin, että hei, että Suomessakin voi tehdä englanniksi musiikkia, mutta muistan aikanaan, kun ihmiset alalla sai tietää, että mä teen englanninkielistä sooloprojektia, niin aika paljon kohtasin sellaista vähän niin kuin käännytystä, että mun pitäisi laulaa suomeksi, että mitä sä edes yrität, että ei kukaan pysty siihen, että kaikki yrittää ja sitten vaihtaa suomen kieleen takaisin. Ja mulle on vähän niin kuin tarjottu semmoinen, niin kuin tarjotti meille, että tässä olisi sulle tämä unelma, mutta sun pitäisi laulaa suomeksi. Ja mä oon kieltäytynyt niistä ja pitänyt mun unelmasta vaan niin kovaa kiinni. Mä tulin nyt suoraan salilta tänne Ylelle. Alkaa lavatreenit. Tästä se lähtee. Biisi on digiputkessa. Olisiko joku 34 päivää, niin biisi julkistetaan ja artistit. Mun biisi tulee ekana. Tästä se lähtee. No niin, täällä ollaan lavatreeneissä. Reija ja Sa ja Juhiskin siellä jotain pyörii. Tässä lähtee. On niin hieno! Ääni on maassa, mutta liikenteenohjaajan kädet toimii. A3 katsomo! Mun piti tulla äkkiä salilta himaan, koska mä olin salilla kuntopyörällä ja mulla tuli ihan sikahyvä melodia mun päähän. Mä tosiaan tulin sieltä kuntosalilta ja keksin sen biisin siinä parkkipaikalla. Ja nyt mä oon sitten tehnyt siitä biisiä tässä niin kuin 7-8 tuntia. Kello on nyt 2 yöllä. Aurinkoa. Joululomalla lumet on poissa. Tää on nyt tällainen joululoma. Ihan keli. Paljon ulkoilua ja antaa mielen lepää. Huomenta. Ajattelin ottaa pikkufiilikset talteen. Tänään on artistijulkistus. Mä oon just lähes maskiin, kello on 9. Tänään tulee olemaan 12 tunnin päivä. Ihan mieletön fiilis. Mä heti artistijulkistuksen jälkeen ajan äkkiä himaan, koska mun biisi julkaistaan tänään yöllä. Sitten se on, kuulkaa, terve meno. Pitkä päätyy ja perä. Ihanaa. Me ollaan nyt täällä maskissa ja jutellaan vähän Harry Potterista. Mun koodinimihän on ollut tosiaan Hermione. Ja keksittiin just Katille mun meikkaajalle, että hän on Molly.
eli Ron Weasleyn äippää. Ja tänään sitten tosiaan julkistetaan artistit, joten nyt sitten myös täällä Ylellä niin koodinimestä pääsee irti. Mutta se on kuulemma yllättävän vaikeaa, että nyt kun on totuttu, että mä oon Hermione. Niin. Mut joo, tänään. Ei tarvi enää salailla. Kleda on Mintissä, Asu on Mintissä. Hän on Nea River! Huomenta. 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 No niin, nyt ollaan lavareeneissä, biisi on pihalla. Joo, ja Jasmin vettää koreoa. Mä oon monesti tehnyt tämmöistä mielikuvaharjoittelua just niinku 30 sekuntia ennen kuin mä menen Euroviisujen lavalle. Mitä mä sanon sille Nealle, joka seisoo siinä. Mä haluaisin sanoa, että Nea, että tää on nyt sun hetki ja sun on tarkoitus olla just nyt tässä. Ja kaikki se duuni, mitä sä oot tehnyt sun uran eteen, kaikki ne valinnat, niin ne kiteytyy tähän hetkeen. Sut on luotu tekemään just tätä. Anna mennä. You go, girl.